tuossa tuo pakoputki. Eli nyt päästiin tuon konepellin kanssa semmoiseen sopimukseen, että on tilattuna nyt sitten tuo pakoputki siihen myös, väliputki. Ja mulle jäi siitä maksettavaa 8 €. Eli siinä on nyt sitten se sovittelu siinä välissä, niin ei jäänyt kuin sen verran. Ton hintahan oli 48 €. Niin siitä jäi se 8 € mulle. Olen tuohon sitten ihan tyytyväinen. Tuohon ratkaisuun. Sitten kävin tuohon hiekkapuolustuslaitteeseen niin pistooli hakemassa uuden, kun mulla on senkin suhteen vähän toisenlaisia ajatuksia, mutta mä nyt kävin hakemassa tämän, kun oli hyllyssä. Ja silloin se tuo sarja, kun tuli, tai siis toi kannu kun tuli ostettua, niin ei siinä ollut kyllä mukana muuta kuin tämä. Pelkästään. Kun siihen kuuluisi kuitenkin 3 erilaista suutinta. Mä nyt ostin tämmösen sitten ja jaha. Mielenkiintoista. Täytyypä tarkistaakin. Yksi juttu. Joo. Mäpä käynkin irrottamassa sen, niin katsotaan sitten yksi asia. Joo, ei se ollutkaan niin kuin mä kuvittelin. Mutta tässä on kulunut tää. Ne vuotaa tosta ilmaa ja hiekkaa. Tää on niin sanotusti loppuun käytetty. Tässähän nyt on. Tää ei kyllä kauaa kestä. Tää nyt varmaan ainakin tämän hiekkapuhallustehtävän hoitaa, mutta nyt kun mulla on näitä 2, niin mä teen tästä semmosen. Mulla olikin yksi ajatus tähän, että sais tämän pois. Tähän tulisi sitten pallohana tähän väliin, letkun ja tämän väliin, niin en tiedä, eiköhän sekin kulu, mutta se pahin kuluminen tulee aina tässä. Tässä sitten voisi käyttää näitä kärkiä ja semmosena kahva pois ja saattaisi olla ehkä toimivampi. Ja voin tästä vanhasta tehdä sitten semmoisen virityksen. Koska se pallohan on ihan yhtä nopea sulkee. En tiedä sitten kestääkö se yhtään paremmin, mutta kokeilemisen arvoinen on. Tässä on nyt sitten erikokoisia suuttimia tässä mukana. Laitan varmaan ton pienimmän nyt sinne sitten heti. Kun siinä on sitä hienoa hiekkaakin 0,1 0,6, niin pistetään sitten pieni suutinkin. Kokeillaan ensin, miltä se tuntuu. Täällä on nyt aika iso
Sitten voisi kokeilla tuota isompirakeista hiekkaakin. Sitten. No. Käyn pistämässä sen kiinni ja virittelemään taas hiekkapaalusvehkeet päälle, niin saa sitä niltaa vähän puhallella enempi.
liian pieni suutin. Joo, pikkusen oli suuttimen koon kanssa hakemista. Sitten löytyi se oikea koko siihen ja rupes homma hoitua. Se on nyt sitten pääsi pikkuhiljaa eteenpäin. Tuossa toi teline on kyllä pahan näköinen. Tuolla on noita liittimiä, niitä ei ota kovin ihmeesti puhallella. Ja sain täältä tää kiusen kohdan aika hyvin jo putsattuu, mutta muuten tämä oikeastaan vähän siellä sun täältä, että alkaa enää olla semmoista viimeistelyä enää, että toi tukivarsi tuosta ja tuo nurkka tuosta täytyy ottaa tarkemmin ja rupeaa pääsemään vähän niin kuin sinuiksi tuon puhaltimen kanssa. Maski toimi hienosti. Semmoinen ominaisuus on sitten tuossa paljastu, että nyt kun on hiekkapuhallus ja toi maski samaan aikaan ilmaavia, niin toi letkun kapasiteetti ei riitä. Kompuran kylläkin, mutta letku saisi olla vähän halkasijaltaan vähän isompi tähän hommaan, että mä säärin sen, se oli täysillä se maskin puhallus, mä pienensin sen sitten, niin sitten se rupesi riittääkin aika hyvin. Minuutin kun puhaltaa yhteen mittaan, niin sitten paine laskee sen verran alas, että rupeaa se pilli huutaa. Mut muuten niin minuutin kun puhaltaa, sitten on muutenkin aika pitää 10 sekunnin tauko, että pöly karkaa. Joo, niin tuolla on sitten vielä jonkun verran tuo nurkka tuolla. Vielä jonkun verran.
tässä viikonlopun aikana, kun sitä hissuksia siinä puhaltelee, niin tää on puhallettu. Huomenna meillä on kyllä, mikäli korona sallii, niin yksi juttu mihin mennään, mutta kyllä siihen jää paljon aikaa sitten vielä puhaltella. Tällä vehkeellä on niinku homma sujuu. Joo. Sitten tosiaan se muualla on niinku tervettä riittää, kun puolen metrin päästä puhaltaa tai hiekkasuihku, niin lähtee lika pois. Niin sitten saisi massata tämän pohjan kokonaan. Niin joo, ja toi peltikin on vielä irrottanut. Tänään sitten ei näe mitään. Täällä edessäkin on pikkusen pieniä kohtia, mistä puhallaan. Joo. Semmonen homma alkaa sujumaan. Tai sujuukin jo.